Mä oon maantieteilijä ja paikkatiedot on mun työssä tosi tärkeitä. Me käytetään niitä sekä Suomesta että ulkomailta. Ja aika monet tutkimushankkeet ei olisi ollenkaan mahdollisia, jos ei olisi avoimia paikkatietoaineistoja saatavilla. Sen takia me ollaan meidän omassa tutkimushankkeessa päädytty siihen, että me jaetaan kaikki meidän keskeiset paikkatietoaineistot, joita ollaan itse tuotettu, ja työkalut, joita ollaan itse koodattu, avoimena lähdekoodina ja avoimena paikkatietoaineistona. Ja ollaan huomattu, että se on tuonut meille aika paljon lisää yhteistyökumppaneita, meidän tuloksille näkyvyyttä ja käyttöä tutkimuskentän ulkopuolella, ja myös rahoittajat on kiinnostunut meidän työstä enemmän.